Joo, iltapäivä, että nyt on sitten ne parvekelasit asennettu tässä ja mä imuroittin lattian tässä ja parvekkeen imuroitsin ja nyt haetaan parvekkeelle tavarat ja aletaan laittaa parveketta kuntoon. Ja nyt voidaan sitten samalla ottaa noi ravitsevat kahvit laittaa tulemaan, niin saadaan samalla remonttikahvia tai siivouskahvia. Mitä sitten tarvitaan? Joo, laitetaan tänne valoja, että näkee täällä sitten tätä hommaa, että mitä täältä haetaan ensimmäisenä. Pikkumatto. Otetaan ensimmäisenä pikkumatto. Mennään sen kanssa sinne ensiksi parvekkeelle. Tän pikkumaton kanssa. Tänkin olisi voinut kyllä imuroida jossain vaiheessa, mutta nyt ei imuroida. Noin. Nyt on pikkumatto laitettu. Noin käännetään toi väärinpäin, ei tarvi editoida sitten, kun käännetään yksi kuva väärinpäin. Sitten lähdetään näiden kahden maton kanssa parvekkeelle. Otetaan, tuleeko tästä kuvasta, tästä videosta mitään, mutta jos ei näy mitään, niin pahoittelen. Et mun mielestä tää oli tällä puolella täällä. Tänkin voi putsata tai harjata sitten jossain vaiheessa. Näin, ja nyt tänne ei tule lunta sitten, kun tääkin on pellitetty. Eikä pääse noppa pois, kun heittää noppaan. Nyt sit voi juhlia täällä parvekkeella kunnolla. Tänkin voisi vaikka imuroida jossain vaiheessa, mutta nyt en jaksa lähteä sitten heti imuroimaan. Noin. Tälläin. Vai hetkinen, ei hitto. Ainakin toiste päin. Näin, tämä matto oli näin päin tässä. Sitten tämä toinen matto tuli tähän näin. Nyt se on oikein päin. Nyt ne on oikein päin tähän pistetty. Jep. Vaikka toinen on tummempi ja toinen vaaleampi, mutta silti nämä on hyvin tässä nyt. Ja tällaiset. Jos tästä nyt jotain selvää saa, niin tässä on nyt nää. Mä esittelen ne paremmin vielä, mutta nyt vaan laitetaan noita tavarat paikalleen tonne parvekkeelle ja kohta saadaan kahvia parvekkeella. Yes. No, menes nyt. Että saadaan hommat luistaan. Noin, se on siellä nurkassa, noin. Vedetään vähän sitä tätä mattoa noin päin, ettei se ole ihan. Kohta saadaan kaffetta. Lumilapioa mä en nyt tarvikaan enää parvekkeella.
No harjaa voisi pitää parvekkeella. No viedään nyt kaikki sinne. Vaikka lumilapioon mä en parvekkeella enää tarvii, mutta viedään silti se koristeeksi parvekkeelle. Musta ennen täällä tarvittiin täällä parvekkeella, kun tuli lunta. Noin. Tästä mennään vain eteenpäin, katsotaan. Morjesta vaan, morjesta vaan. Tässä Pekki, lähden nyt liikkeelle, Pekki perkele. Penkki meinaa lähteä. Wow, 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 se meinaa nyt se penkki mennä perkele, ja se menikin jo saatana. No ei se nyt tosta mahdu, saatana. Noin. Sitten lisää vielä yksi kohta, niin sitten tää homma on melkein siinä ja kohtaletaan kahvia. Noin. Nyt pitää hakea se vielä se yksi, mitä minä en harrasta. En harrasta tätä. Eli tätä tupakoimista en harrasta. Tupakoimista, ne jotka polttaa, niin ne polttaa täällä parvekkeella. Jos täällä käy kavereita, niin osa niistä polttaa tupakkia. Jota minä en harrasta, niin niille täytyy olla tämmönen tuolla. Noin. No niin, nyt me saadaan kaffet tosta otettuu jo kahvet tosta noin. Siitä kaffet. Noin. Ja viedä tänne partsille kaffet. Näin. Otetaan tosta itselle penkin istuin. Noin, ja kohta juodaan kahvit parvekkeelle. Ei tässä sen ihmeempää, niin tän näköiseksi tää tästä tuli. Tässä on nyt lasitetut lasit sitten parvekkeella ja tosta toi aukee tosta noin. Noin, tosta se aukee sitten. Näin. Näin aukee parvekellasit ja sit siinä on toi tämä, että saa sitten nämä pysyyn tässä nämä parvekkeellasit tässä sitten paikallaan. On tossa sitten, meinaan tämä kiinni tossa ja että saadaan pysyä parvekkeellasit sitten paikallaan tässä, kun ne voidaan sitten pestä jossain paikassa. Sanoit vähän likasemmat ainakin tuolta on paskanen tuota ylhäältä, mutta täytyy jossain vaiheessa niin sitten käydä läpi nämä lasit sitten. Joo, tän näköinen tää nyt on sitten tää lasitettu parveke ja tällainen näin ja tosta vaan eikö kiinni ja se on siinä, vaikka se on pieni välikkö, mutta se ei haittaa, sieltä ei kuitenkaan tuu toi. Lumi ei tosta välistä tuu, vaikka se on 15-10 millin väli tossa, mutta täällä muuten on ihan kiinni toisissaan nämä kaikki. Ja tiivisteet täällä remonoissa. Ei varmasti tuu lumia. Sitten noppaakin pääsee heittämään, kun on paneloi tänkin sitten tänne, että tuolta ei pääse noppa tulee niin kuin heittää, niin toi ei oo noin. Eli tän näköinen parveke on nyt sitten tässä ja sit kun vielä tän heittää tän
tän oven kiinni, niin täällä pystyy mukavasti täällä. Parvekkeella sitten juomaan kahville tämmöstä. Tätä on kaivuudutta. Ei se mitään. Juodaan tässä nyt sitten rauhassa. Tätä kahvia, jota on odotettu, että mä saan lasitetut parvekkeen, niin mukavampi sitten talvella tulla tähän juomaan kuumaa kuppi kahvia talvella tähän parvekkeelle. Kun ei ole lunta parvekkeelle ja näitäkään ei tarvitse pois viedä ollenkaan, niin... Ai että. Joo. Ei tässä sen ihmeempää, että tällaista nyt täällä tällä parvekkeella. Ja hyvää maanantaita ja niin mun piti sanoa, että mä tuossa jo Facebookiin pistin jo kuvia, mutta mä tätä ootin. Vähän jälkeen se oli 2:10, kun mä olin odottaa. Vähän jälkeen 10 odottaa, niin 2,5 tuntia mä odotin, niin kun, että tulee laittaa nää parvekkeen ovet. Ja joku ihmetteli, että onko mä vessassa odottanut, vai onko mä näissä äiten luoksi. Ihan kotosalla on ollut tässä. Ja se tuli ja näytti mulle nämä hommat, miten nämä toimii. Tämmönen parveke tällä kertaa. Ja aika makeissa tunnelissa mennään maana tätä viikkoa. Hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Mä nautin kuumaa kuppoa, sitä ei ole vielä mitään syönyt tossa. Että mä näen mitään tuossa varmaan leipää. Ja varmaan teen samanlaiset safkat mitä aikaisemminkin. Että leipää ja porkkanaa. Vois tehdä, että se on aika hyvää ruokaa. Pilkotaan vähän porkkaa ja laitetaan muutama juustopala, ettei laita ihan saatavasti juustoa, ettei lihoa, kun juusto lihottaa. Laitetaan muutamalla juustolla ja porkkaa, kyllä sillä taas pärjäillään tää päivä. Ei muuta kuin hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Kyllä tästä lähtee, ei muuta kuin näihin nopeisiin tunnelmiin täältä.